Ja tervetuloa jälleen kerran tänne pussirakentamisen suljetulle osastolle. Tänään rakennellaan vähän makuuhuoneen seiniä. Niistä on nyt nuo levyt tuossa takana semmoisessa vaiheessa, että niihin on ensimmäiset reiät porattu. Ne vaatii vielä pikkusen entraamista sitten ennen kuin ne on valmiit. Ja nuo on semmoiset seinät, että ne pitää jopa maalata ennen kuin ne laittaa paikalle. Että tässä nyt on aika monta työvaihetta eessä. Noiden vanerien lisäksi mä kävin hakemaan vähän pleksiä. Tää on millin paksusta, tää on aika höttöstä, ei ihan suihkuverhoa, mutta ei paljon puutu. Ja sitten kaikkien remonttiammattilaisten rakastamaa DC-fiksiä. Mä näytän vähän myöhemmin mihin nuo tulee. Näiden lisäksi on muutama ledinauha ja käydään katsomaan niitä nyt tässä kohtaa ensimmäisenä. Testataanpa sitten näitä ledejä. Löysin halvalla tuosta Lempäälästä. Ne on tosi hieno RGB-wattia. En tiedä mitä tarkoittaa, mutta kuulostaa niin hienolta, että pakko olla hyvä. Tässä on yhteensä 10 metriä per laatikko. Mä ostin 2 laatikollista, eli 1 per seinä. Ja se mikä mua tässä hämää on se, että tuossa sanottiin noissa spekseissä, että tämä on 7,2 wattia per metri, mikä tarkoittaa, että 10 metriä on 72 wattia. Mutta sitten tässä laturissa kuitenkin näkyy vähän huonosti, mutta tämä on 24 wattin laturi, tai virtalähde, miksi tätä nyt haluaa sanoa. Että joku huijaa jossain kohtaa, mutta en tiedä missä. Kasasin ton toisen tuohon valmiiksi. Nyt piti ottaa sähköt tuolta mopon laturilta. Se nyt ehkä pärjää tämän aikaa ilman. Periaatteessa mä pidän aina talveen sinne laturia päällä, että ei akku sitten hyydy keväällä kun lähtee liikenteeseen. Mutta mä tein vielä silleen ovelasti, että mä otin tämän kaukosäätimen tästä toisesta laatikosta, niin mä näen sitten, että toimiiko nämä myöskin ristiin. Ja näyttäisi toimiva. Tässä on strobo heti päällä. Otetaan se pois, ettei iske epilepsia. Nyt taas nämä värisee kuva sitten, että näissä näyttää olevan taajuudet just sitä luokkaa. Mutta näyttää vaihtuvan värin mukaan sitten, että vihreällä väri tulee enemmän häiriötä, sinisellä tulee aika paljon, mutta sitten punaisella ei tule ollenkaan. Näistä nyt löytyy sitten 1 000 000 eri väriä. Tämä nappi näytti oranssilta, mutta en sitten tiedä, että mikä väri tuo olevina. Kai nämä on vähän sinne päin. Mut näyttää toimivan siitä huolimatta, että himmennyskin pelittää. Näyttää toimivan siitä huolimatta, että oli vähän ihmeellisiä nuo arvot tossa. Hyvä. Näytän vähän myöhemmin, mihin nämä asennetaan. Nyt sitten seuraavana työvaiheena olisi se, että noihin vanereihin pitää vähän piirrellä viivoja ja sitten niihin pitää vielä sahalla vähän isommaksi noita reikiä. Malttakaa vielä, kyllä se selviää, että mihin ne on menossa ja mitä niistä tulee. Kokeillaanpa sitten, että onko tullut kuinka saman näköiset näistä kuvioista. Kyllä ne aika hyvin yhteen sopii. Muutama millin heittoja siellä täällä, mutta pääsääntöisesti ovat kumminkin ihan kohdakkain. Ai että, tästä tulee vielä hyvä.
Kokeillaanpa sitten, että miten tää toimii tää LED-nauha tän alla. Mä tein tämmösen pienen koepalan, johon mä laitoin sen opaalin päälle. Jos tän laittaa tohon, se näyttää tosi hyvältä. Jos se laittaa liian lähelle, niin nuo paistaa läpi nuo ledit tuolta. Mut muutama sentin kun jättää väliä, niin siihen tulee tommonen hyvä kuulto. Tässä on vaan yksi pieni ongelma. Että tässä on vielä tää kalvo tässä flexissä. Jos tän ottaa pois, niin ne paistaa sieltä ihan suoraan läpi. Tähän pitää keksiä vielä joku ratkaisu, tää ei oikein toimi näin. Se näyttää kameralla paljon paremmalta kuin mitä se näyttää tosielämässä. Mietitään. Kokeillaanpa sitten vielä toisella tavalla tätä. Hain tämmöstä suihkuverhoa. Valkosta pitäisi olla sen verran läpinäkyvää, että siitä tulee valo suunnilleen läpi. Ja teippasin nyt palan tänne tän koeplexin taakse. Tää nyt ei ole kauhean siististi tässä, mutta tän pitäisi ajaa se asiansa sen verran, että näkee, että miltä se näyttää. Eli jos tän laittaa ihan tuohon päälle, niin silloin käy hyvin selkeästi ilmi, että missä kohtaa ne ledit menee. Mutta mun ajatus oli se, että jos mä laitan tän tämmösen korokkeen päälle, niin nyt siitä alkaa olla aika vaikea nähdä, missä kohtaa ledit on. Tää on nyt 48 millin koroke, että tää nyt ainakin riittää. Sitten jos me käännetään nää poikittain, nyt se on 30 milliä, niin nyt alkaa jo vähän näkyä, että missä on yksittäiset ledit. Niin mä luulen, että jossain näiden kahden välimaastossa on sitten se sopiva korkeus. Ja sitten pitää vähän katsoa senkin mukaan, että mitä seinään sisään mahtuu, kun siellä on kaiken maailman ilmanvaihtokanavia ja sun muita. Mutta tällä tavalla tämä varmaan kannattaa tehdä, että mietin myös kaikenlaisia epäsuoran valon ratkaisuja, mutta niissä tulee kauhean vaikeita ja monimutkaisia työläitä toteuttaa, että eikä todennäköisesti ainakaan sen parempia. Yksi vaihtoehto olisi hakea tähän tiheämmällä LED-jaolla olevia nauhoja, mutta kyllä mä nyt aion tehdä tän näillä, mitä mulla on. Mennään sitten eteenpäin. Plexit sai siis DC-fixin joka tapauksessa päälleen. Nuo muovikalvot tuolla toisella puolella sai vielä jäädä. Katsotaan pysyisikö ne siellä vai tarviiko laittaa verhoa. Sitten mä mittasin seinästä, että sinne ei mitenkään saa mahtumaan niin isoa korotusta, että nuo ledit vois laittaa osoittamaan suoraan tuohon pleksiin, niin se tarkoittaa käytännössä sitten sitä, että sinne tulee epäsuora valo. Mä testaan sitä sitten, kun mä vien ensimmäisen seinälevyn sinne kokeiltavaksi paikalle. Et sitten kun tää homma on tehty, niin sitten päästiinkin tekemään pleksien liimausta kiinni seinälevyihin. Kokeillaanpa sitten liimata nuo pleksit tonne noitten seinälevyjen taakse. Käytän tämmöstä Sikaflex 11 FC:tä. Tällä saa vaikka norsun pysymään katossa. Tai niin ne sanoo, en oo testannut, kun kaikki norsut lensi etelään talveksi. Mut hyvää tavaraa tuntuu olevan, että tän kanssa vaan pitää olla tarkkana, ettei sitä pursua tuolta noista reijistä sitten ulos. Että tarvitsee varmaan kääntää nuo levyt toisia päin liimauksen jälkeen ja käydä läpi nuo kulmat, ettei sieltä tule mitään ylimääräistä ryystettä tonne ulkopuolelle. Okei. Sitten annetaan niiden kuivua 24 tuntia.
Katsotaan mitä sieltä tulee ja leikataan ylimäärät pois ja jatketaan tätä hommaa huomenna. No niin, huominen on täällä. Katsotaanpa mitä sieltä tuli. No niin, ihan siistiltähän ne näyttää. Jatkoa ajatellen note to self, käytä puhtaita papereita pohjalla, koska nyt tarvitsee muutama maalitarha tuolta jossain välissä siistiä. Mutta muuten ne näyttää siltä, miltä pitääkin. Katsotaanpa saadaanko ne paikalleen seuraavana. Siinä on nyt yksi ledinauha, eikä minkäänlaisia heijastuksia tuolla takana, ja se näyttää nyt aika hyvältä. Mä luulen, että tästä tulee ihan hyvä tälleen, kunhan tätä pikkusen vielä entraa. Siistiin on pinnat. Sitten kiinnittää ton ledinauhan kunnolla, se on nyt teipillä väliaikaisesti silleen, että se pyssyy. Ja se näyttää vielä paremmalta väreissä. Sitten tässä on kaiken maailman tämmösiä erilaisia stroboja sun muita. Tän saa vaihtamaan väriä vaikka ja millaisella taajuudella. Joo. Eiköhän tässä ollut tarpeeksi yhdelle videolle. Nämä valot takas sitten siinä vaiheessa, kun tää on jossain määrin edennyt tää homma. Näitähän ei kannata tässä kohtaa asentaa kokonaan, koska tässä on vielä niin paljon muuta tekemistä ja maalaamista ja kaikkea. Nämä pääsee nyt odottamaan sitä, että niillä on oikeanlainen tila, mihin ne saa sitten laitettua kiinni. Kiitoksia jälleen kerran seurasta. Ja tuossa kuvaustekstissä löytyy sitten kaikki materiaalit, mitä mä oon käyttänyt. Jos joku on kiinnostunut tekemään oman tämmösen, niin mä voin nuo mun mitatkin tuolta sitten kaivaa esille, että minkälaisilla millimetrimäärillä tää on tehty. Ei muuta kuin ensi kertaa.